Päivin kanssa ollaan oltu yhdessä siitä lähtien, kun mä olin 20 ja Päivi oli 18. Maailman mahtavin poika, mutta silti on joku siellä olemassa siellä taustalla. Että miksi mä oon ulkopuolinen? Sain 10 vuodessa rockin soittamisesta ihan tarpeeksi. Kaikkein eniten mua kuitenkin vitutti härmärokin soittaminen. För jag är ju ursprungligen ingen arkti finne. Mä oon tuossa miettinyt, että mikähän tässä on oikein tämän reissun tarkoitukset. Suomihan oli mulle kuitenkin niin mummola maa ja oli järviä ja peltoja ja soraa teitä. Ja... ei se meidänkään suku niin puhas paperista on ollut kaikki. Niin, mutta ettäkö te pontikkaa juonutkaan? Joo, vain juotti. No ei sitä sitten tarvi ihmetellä, kun kyllähän te olitte niinku, siis niinku päissään suomalaiset. Siis kyllä. Ihan niin... missä vaiheessa olit sitten niinku päättänyt, että me lähdetään takaisin Suomeen? Muistatko nää, miten mä otin sen vastaan sen tiellä? En minä oikein. 2 viikkoa itkin ja huusin niin paljon kuin lähti. Mäkin hytti kyllä, mä olin. Glory from my comeback. Anta tyyä, Finne. Joo. Agnestikin. Joo. Täällä julkiksi. Mä olin heittänyt toivon sun suhteen jo. Ja tuskin olisi ikinä puhuttu tämmöistä asioista, jos ei ole sitä reissua.